harmittaa tämmöset pulmat, kun mulla ei ole niin kuin, mä oon tosi huono ratkoon tällaisia, jos täällä niin kuin toimivia tietokoneita yhtään missään. Tosa on kyllä yksi, mutta... Okei. Okay. Selvä. Se varmaan tarvitsee siis kortin. Lyödä se punainen sinne. No menes nyt. Noin. Tulpas pimeä taas. Häh? Aaaa. Joo, nyt mä kekkösin. Napataan puutti tuolta pois. Sitä täytyy lyödä... Tulkoon valo. Sitä täytyy lyödä tähän. Vai? Aa, no rikkinäisiä. Eli sinne pistetään tää. Hoho. Voihan... Okei, puutti. Tuo varmaan tarkoittaa, että montako juttua sinne menee. Basic Disk Drive and Hardware Configuration Data. Okei. Tuo varmaan toi. Varmaan toi. Toi tarvitaan varmasti. Toi tarvitaan varmasti. Hetkoen, kokeillaan tommosia. Tommonen. Tollanen ja socket protocol varmaan sellainen. Ei. Voi blö. Okei. Tässä menee ikuisuus. Mä en ikinä. Basic disk drive. Eli toi menee varmasti toi disk info setupi. Ah. Assembly interface, circuit setup, disk info setup. Eli starttee vaan 3, mä voisin periaatteessa. No, tommonen. Ja oliks se tommonen ja sitten tommonen? Ups. Mulla menee ikä terveystön kanssa. Oikeesti mä haluan päästä eteenpäin tästä. Mä tiedän, että kaikki mikä niinku, mitä mä tarvitsin tehdä, on vaan saada noin oikein. Mä en rupea sitä tässä tekemään. Mulla on pakko kerran tarkistaa netistä. Hetki vaan. Okei, ja taas takaisin pelissä, eli tässä olisi mennyt ikuisuus, jos mä olisin ruvennut sitä itse säätäilemään säätäleen. Eli tänne menee tommonen, tommonen sekä näin. Jei! Sit se täytyy käydä nämä käsin. Länkeen tänne. Jep. Nyt pitäis noinkin pois. Sininen on networkki. Nyt pistän sinne. Sininen pappa. Mitä helvetti? Human life is so banal! Is it always as monotone as this? On se. I can't stand it! Let me out! Ja vielä yksi. Tommonen. Jei. Käydään lyömään sitä sinisen kolon. Ja sit vielä viimeinen.
sinne menee sitten, no, tollanen, tollanen, tällainen ja sitten vielä, no, siellä. Ja käydään lyömään se kiinni tonne. Ja toi ääni tarkoittaa, että jes, hyvää työtä. Ellei sitten ollut osa musiikki, mä en ole ihan varma. Joka tapauksessa tän tietokoneen pitäisi olla nyt toiminnassa, tallennetaan ensin kuitenkin. Ja katsotaan mitä täällä on. Blah blah blah. As constantly entertaining as it might seem to have access to memories one has no recollection of receiving, it also places me in somewhat of a predicament. This saboteur, for some reason, he conjures in my mind the color red. Hetkonen. Mites mä olin lukemassa silloin? No, hitto. Aha, tosa. Ilmeisesti red, se oli se tyyppi. Onks mä tuossa kansossa? Joo. Korruptoitunut tiedosto. Hetkonen, enkös mulla ollut jonkinlainen koodi täällä näin. Katsotaan. Oh, väärä. Eikö oo. Eipäs kun... mistä mä sen koodin nyt sainkaan? Voihan metsä. Täytyyks mun lukea sittenkin näitä? Ei kai. Voihan. Onks tuo tietokoneella jotain, mitä muuta jää lukematta? Ei. Tässä ei ole mitään, mitä mä tarvin enää. Onks tuossa? Ei. Täällä jotain. Ei, mä oon tutkinut kaikki nää läpi jo. Eikös mä yhdessä vaiheessa kirjoittanut jonkun koodin ylös? 3061 kai, muistaakseni. Se pistänyt se ylös jonnekin? Tuossa, 3061. No niin, kokeilla semmoista. 3. No vittu. Kun on niin pimeätä, ettei nää painaisi näppäin, niin että täytyy pistää vähän valoa. 3061. Jeps. Ja se, jos mä en ihan väärässä oon, niin tallennetaan vielä kertaalle. Niin se aukas sen oven sinne farmasi. Vai mikä sen paikan nimi oli. Käydään siellä. Nyt taas valo loppui, jos ei tarvitse kirjoitella. Se on paljon enempi tunnelmaa tässä pelissä, kun pelaa ilman valoja. Lähinkartta on tossa. Se olikin infirmari. Ykkönen. Eipäs. Olipas. Sun täytyy mennä. Mikäs kakkonen on? Tulee sinne hetkonen. Tohon suuntaan. Infirmari. Pelästyin sitä ovea, kun se aukesi.